tilaa kanava ja pysy asiassa. Kuultiin How Many Sistersien käsitys siitä, minkälaista on puuvilla pellolla. Meille ovat monet kaupunkilaiset Enskan kanssa sanoneet, että liikenne täällä Valkeakoskella on ihan niin kuin elopelloissa eläis. Joo, saatiin vähän esimakua siitä, kun kyselin tietä tänne teatteritalolle. Tuossa omakotialueella oli äiti seiso pönäkkänä siinä omakotitalon rappusilla ja tuommoinen hanskan painoinen tatinkaatajan kokoinen ajo polkupyörällä siitä talon ympäri ja huusi: kato äiti, ilman käsiä. Seuraava kierroksella poika tuli ja huusi: kato äiti, ilman hampaita. Me pääsimme tänne Valkeakosken teatteritalolle ihan ilman sitä uhkaa, että sulkasato olisi vienyt hampaat, mutta muuten oli vähän vaikeeta. Nimittäin olivat tuohon torin nurkalle virittäneet Enskalle ja mulle oikein varsinaisen sudenkuopan. Oli niin maan perusteellisesti tehty ansa. Jalakulkija liikennevaloissa paloivat sekä punainen että vihreä yhtä aikaa. Jäätiin siihen sitten ihmettelemään, vaikka valkeakoskelaiset näyttivät mallia, että sopii siitä mennä yli. No Enska ehdotteli kyllä ihan hyvän konstin siinä. Mä sanoin, että katsotaan tuota autoilijoiden valoa. Sit kun se näyttää punaista, niin mennään me siitä. Mut minä sanon, että eikä mennä, nimittäin ne on kuitenkin jonkun pikkukarpon järjestänyt tänne kameroineen kytikseen puskaa. Ja jos me nyt tota punavihreitä vastaan tuossa mennään, niin ottavat kuva ja painavat paikallisiin lehtiin. Ja me järjettiin sitten ympäri. Nyt täällä on sitten mies täällä salissa, jolla on 1 000 000 markan eli 1 000 taalan paikka. Nimittäin olin pyytänyt tänne vallesmanni Halmarin ja hän on lähettänyt tänne sijaisen. Ja ilmeisesti sijainen sitten käyttää vallesmannin valtuudella puheenvuoroa. Sijainen on ylikonstaapeli Olavi Ärölä. Jos olisit itse joutunut tuohon tilanteeseen, missä me olimme äsken, niin miten olisit selvinnyt? Olisitko markalla heitellyt, että klaavalla yli? Ei, kun me olemme täällä Hämeessä niin hitaita, että täytyy vihreitä polttaa vielä punaisenkin aikana, että kaikki ehtii. Täällä siis ollaan Valkeakoskella ja tänään on Unikeon päivä. Mikäs amuletti sulla, Enska, tuossa rintapielessä törröttää? En uskalla sanoa. Liittyykö päivään, liittyykö uneen vai kekoon? Ei liity kumpaakaan, liittyy siihen vähän niin kuin Pieksämäkeen, kun Aha. Siellä Pieksämäellä yksi
lääkäri alkoi moittimaan, että haisoo ja ilma on pilaantunut, niin pistivät sen sitten putkaan ja selliin. Mä otin tämmöisen mukaan, että jos alkaa tuuli tuolta tehtaalta päin puhaltaa, niin mä pistän tän nokkaan. Nyt tarvitaan tänne yksi vapaaehtoinen tänne lavalle. Kuka ehtii, uskaltaa, viitsii. Jaha, sieltä tulee rohkea suomalainen. Seuraava elokuva kestää tasan 2 minuuttia 40 sekuntia ja sun tehtävänä on selostaa se, löytää siitä elokuvasta mahdollisimman monta virhettä. Joo, tässä näyttää oikein Valkeakoskella, kun mennään polkupyörällä. Ilmeisesti ihminen on kovin nuori, ei ainakaan mun nähdäkseni, mutta omasta mielestään. Mitä sillä tarkoittaa? Koska jalkakäytävällä saa ajaa vain alle 12-vuotiaan. No, siinä mentiin sitten suojatielle ja taas ollaan jalkakäytävällä. Ilmeisesti myös tässä on aikana olla nuorista kysymys. Todennäköisesti itse pitää itseänsä huomattavasti vanhempana. Täällä sitä vaan mennään ja pujotellaan jalkakäytävällä. Se on varmaan kiva pujotella tuolla ihmisten välissä, jos siellä sattuu olla jalankulkijoitakin. Ja mutkin on kiva tehdä sellaiset pienet koukkaukset, mennä suojatietä vielä ylitse polkupyörällä. Tämähän menee hyvin tää selos. Sä oot jo löytänyt vaikka mitä. No mitäs tästä sanoo? No tässä ilmeisesti siinä nuoret menee yhdessä. En tiedä kumpi tunnustaa äitiksi itseensä. Ja siinä on paikalliset roosterit kasvamassa. No joo, kilpailuhenki on meillä suomalaisilla aika korkealla, että siitä vaan mistä aita on matalin. Olisi varmaan aika kiva sieltä mutkan takaa saada samanlainen kaahari kyytiinsä. Ja täällä niitä on niitä pujottelijoita, nähdään oikein hienosti, joka mennään. No tässä mennään tämmöisellä kesäpotkukelkalla, oikea vai väärin? Kyllähän tämä ainoa oikea paikka on mennä potkukelkalla näin jalkakäytäviä myöten, varsinkin kesällä. Joo, se on jalankulkija. Tuossa suojatiellä oli kyllä väärässä reunassa, olisi pitänyt mennä oikeeta puolta. Ja siellä alkaa nyt sitten kevyen liikenteen väylä, mutta vielä palataan tähän. Tässä on nyt esimerkki oikeasta ja väärästä. Oikein on tuo taluttaminen. Pyörää saa taluttaa jalkakäytävällä. Ootko samaa mieltä? Kyllä. Paitsi alle 12-vuotiaat saa ajaa. Ja näyttää olevan niitä alle 12-vuotiaita. No nyt ollaan sitten kevyen liikenteen väylällä. No joo, siinä on, mennään sikin sokin oikeita laita. Ilmeisesti pitäisi kulkea, mutta saa nähdä kuinka päin tässä mennään. Onko kuvattu väärältä suunnalta? Siellä näköjään menee niin kuin aina päinvastaiseen suuntaan. Niin olisi isännän pitänyt ajaa oikeassa reunassa, mutta hän oli nyt tasan ymmärtänyt sen väärin sen ja ajo aivan tuolla äärimmäisessä vasemmassa reunassa. Ja samalla tavalla tässä menee nyt oikea ja vasen sitten sekaisin. Tuolta tulee pyöräilijä väärää puolta vastaan. Joo, kovin näyttivät olevan ihmisillä käsitteet sekaisin siitä, mikä on oikea ja vasen reuna. Mun tulee mieleen tosi tarina tämmöisestä rekkakuskista, joka aina kun lähti aamulla liikkeelle, kaivoi taskusta muistikirjan ja aukasi sen siitä samasta paikasta ja luki ja pisti taskuun. Ja toiset oli kateellisia, että mikä ihmeen ohje se tuossa kirjassa on. Ja se vaali sitä mustasukkaisesti, piti tuossa sydäntänsä lähellä, mutta yksi kerta se unohtui se kirja sinne taukotuvan pöydälle. Ja toiset hyökkäs kuin hyenat sen kimppuun ja aukasi sen siitä mustasta paikasta ja katsoi, niin siellä luki aja oikealla. Sitten oli alaviite, oikean muistaa siitä, kun laskee kädet alas niin, että peukalot viittaavat sisäänpäin. Niin se käsi, missä peukalo viittaa vasemmalle, on oikea käsi, ajaa aina oikean puolella. Sijoitetaan tämä rekkakuski elämänviisaus nyt sitten näille papereille. Teillä on tässä kevyen liikenteen väylät on jaettu ja siellä emännällä on yhdistetty. Tässä on pyöräilijöitä ja jalankulkijoita, siniset ovat menijöitä ja punaiset tulijoita. Ja nyt nämä liikkujat sijoittaa tälle väylälle oikein. Ja sillä aikaa, kun te ratkaisette näitä tehtäviä, niin me seuraamme hämäläistä härkätaistelua runsaan minuutin ajan ja katsotaan sitten, voittavatko nämä ensiapulaukun, joka tästä on palkintona, jos menee noin sinne.
käytännössä. Mitenkäs se sitten on enska teoriassa? Kuinka no, menee? Tämä hyvin huonosti menee kyllä teoriassakin. Tämä on vähän niin kuin mummun kudonta, yksi oikein ja kaksi väärin. Tätä mä en ole vielä katsonutkaan. Joo, tässä täällä on pyöräilijät ajaa jalankulkijoiden paanalla ja sille. Jos aloitetaan tämä selittäminen tästä, tällä kevyen, jos rouva tulee tähän, niin näytetään tuonne. Tällä kevyen liikenteen väylällä noudatetaan niin kuin oikeanpuoleista liikennettä. Liikutaan täällä oikealla tohon suuntaan, eli nämä siniset pitäisi olla tällä puolella, ja punaiset oli niitä tulijoita, ne on tällä puolella. Ja jos ohitetaan, niin pyöräilijä ohittaa sitten tästä niitä, niin kuin täällä pyöräilijä ohittaa jalankulkijat näin. Siis oikeanpuoleinen liikenne. Tätä puolta mennään ja tätä tullaan. Kaikki riikkuu oikealla. Katsotaan täällä. Täällä on selvästi osoitettu, että tämä kaista on jalankulkijoita varten ja tämä pyöräilijöitä varten. Eli nyt ne kaikki pyöräilijät laitetaan tälle puolelle. Tälle. Ja ne jalankulkijat laitetaan sitten tänne. Ja ne oli vielä menijöitä, ne siniset, niin ne liikkuu täällä ja tulijat tällä puolella. Tämä on se järjestys. Siis kun osoitetaan, että tämä on jalankulkijoille tämä kenttä ja tämä on pyöräilijöille, niin tätä puolta mennään ja tätä puolta tullaan. Vastaavasti pyöräilijät menee tällä puolella tuohon suuntaan ja tulevat tätä tähän suuntaan. Kun lupasin tämän ensiapupaketin oikeasta vastauksesta, niin mä luulen, että tässä on nyt henki sitten niin suuressa vaarassa, jos... Kummallakin. Kiitokset käymäisestä. Liikennetilanteet seuraavat elämässä varsin nopeasti toisiaan ja niin ne seuraavat myöskin tässä ohjelmassa. Me olimme tuossa torin nurkalla kuvaamassa, kun rohkea valkeakoskelainen suomalainen päätti yllättää 20-metrisen reka. Tämä sorajuna seisoi liikennevalossa ja polkupyöräilijä lähti hivuttautumaan sieltä kuorma-auto- ja jalkakäytävän välistä. Ihan oikein näinhän laki antaa mahdollisuuden tehdä. No sitten liikennevalo vaihtui vihreäksi, kuorma-auto nytkähti liikkeelle ja lavan kulma kaatoi tämän polkupyöräilijän ja niin se pyörämies oli oikosenaan siellä paripyörien edessä. Mä en ole koskaan nähnyt, että ihminen olisi ollut noin lähellä hengenlähtöä. Sä olit ton pyörävalon pyörän alla. Niin oli. No mitä sulle tuli? Polves on vähän se. Polvi meni vähän, mutta se ei, toi on pieni juttu. Kyllä niitä tulee muutenkin noita. Päiliä on monta ollut, niin olisi voinut olla, että olisi jäänyt alle. No, mutta allahan se oli tää pyörä jo tuolla takapyörän alla. Joo. Mistä tää sun mielestä sai jo? Pyöräilijä tuli perästä rinnalle. Ja perävaunu oikaisee tämmöisessä mutkassa pakosta. Niin kun puoli metriä olisi auto tullut, niin olisi mies ollut kahtia. Miltä se näytti sieltä takaa? Kauhealta. Niin, ja me oltiin vieressä. Kauhealta se näytti. Ja se jää ihan muuta alle. Tää kuski katto peiliin, perävaunu oikaisee. Hän olisi voinut jarruttaa. Hän tuli liian lujaa risteyksessä. Peilistä se näkikin kai sitten, että se tiesi, että meidän takapyörinä näki peilistä topat. Meillä on melkein samanlaisia kokemuksia. Ei alle ole jäänyt, mutta meinaa, että läheltä pitää juuri, koska perävaunan oikaisee aina mutkat. Ei ole semmoista tehtykään, joka kiertäisi vetoauton kanssa samojen jälkeen. Joo, just niin. Joo. 20 metriä sen verran pitkä yhdistelmä. No onko tämä nyt tyypillinen Valkeakosken liikennejärjestelylle, että henki kyllä on viittavaille lähtenyt? On, kyllä. Ihan varmaan on. Sun mielestä tästä ahtaasta keskustasta pitäisi nämä pyöräilijät saada johonkin? Tuohon vaikka tuohon reunaan tehtäisiin semmoinen erillinen niillä, että se olisi tuolla korokkeen toisella puolella. Monethan täällä ajaa tuossa jalkakäytävällä, mutta se on laissa kielletty. Joo, kyllä, mutta sitä ei oikein erottaa siihen. Täällä on aika jännästi todella nämä ripoteltu nämä kevyen liikenteen väylät, että niitä on siellä täällä pätkä ja sitten ne aina välillä päästä. Niin on, niin on otettava oikein opikseen, että opetella miten ajetaan, että missä saa ajaa ja missä ei saa ajaa. Siis mä olin oikeassa ainakin ajoni kanssa, että tässä ajetaan niin tätä. Et nyt tässä on kaksi oikeassa. Kuorma-auto oli oikeassa ja sinä olit oikeassa. Että kuorma-auto oli mielestä oikeassa ja sinä olet mielestä oikeassa. Molemmat ollut oikeassa ja pahasti meinas käydä. Tässä se pätee se vanha totuus taas, että toisen erehdystä kannattaa oppia. Tästä kannattaa nimenomaan oppia siitä, että ei kannata sen kuorma-auton kanssa ruveta maaotteluun, vaikka kuinka olisi oikea. Onko muuten kaupungin insinööri samaa mieltä?
Kyllä, olen samaa mieltä. Ei kannata alkaa taistelemaan tuolla tiellä sen takia, että vaikka on oikeassa, niin kuolleena on aika vaikea puolustaa itseään. Sä oot rakentanut aika hyviä aineksia tämmöiselle tilanteelle. Täällä on jännittävä elää. Kyllä tässä vaiheessa voi sanoa, että nämä väylät on niin kuin humalaisen oksennus, niin kuin tuossa toimittaja mainitsi. Mutta, olen pahoillani ilmaisusta. Mutta täällä Valkeakoskella on tehty liikenneturvallisuussuunnitelma, jossa yhtenä erittäin tärkeänä elementtinä on kevyt liikenne ja sen verkot. Ja niitä on toteutettu sen mukaan, kun kaupungilla on määrärahoja olemassa. Ja uskoisin näin, että 2-3 vuoden kuluessa niin täällä on täysin kaiken kattava, koko alueen kattava kevytliikenneverkko valmis. Ja myös tuo valtakadun osuus, josta tuossa oli noi kauhukuvat, niin pitäisi olla sitten kunnossa. Hyvä vastaus. Tälle kannattaa taputtaa. Ja jos siellä nyt joku sun alamaises joutuu vaikeuksiin sitten 2-3 vuoden aikana, kun näitä suunnitelmia toteuttaa, niin laastaroit tolla. Osaatteko sanoa, miltä vuosikymmeneltä How Many Sistersin laulut tänään ovat? 30-40-luvulta. No meni samalle vuosisadalle kyllä. Ne on 70-luvulta. Kun näin lähelle meni, niin täältä saat noutaa rattijuoppo joutuu kiinni tarran. Se luovutetaan halauksen kanssa.
Minä olen aivan samaa mieltä kuin Lenska, että rattijuoppo joutuu kiinni. Kiitos. Kymmenet ja taas kymmenet valkeakoskelaiset ovat ottaneet puheeksi tämän tilanteen, ja koska tämä on ongelma, joka toimii kaikkialla Suomessa, niin yritetään nyt selvittää asia. Tässä kaksi ajokaistaa yhtyy yhdeksi kaistaksi. Ensimmäinen tilanne, vasenta eli keskikaistaa ajava väistää ja oikeassa reunassa kulkeva menee ensin. Sitten sama tilanne, mutta ajojärjestys on päinvastainen. Nyt keskikaistalla ajava päättää pitää kiinni luulottelemistaan oikeuksista. Oikealla kulkeva jarruttaa ja menee vasta sitten, kun sekaan mahtuu. Siinä oli siis samasta perustilanteesta kaksi eri versiota. Sitten muutetaan vähän perustilannetta. Nyt kaistat yhtyvät aikaisemmin kuin äsken, sillä oikeanpuoleinen ajokaista päättyy pysäköityyn autoon. Onko niin, että keskimmäistä kaistaa ajavan tulee väistää? Vai pitääkö punaisen oikealla ajavan auton antaa keskikaistan kulkijalle esteetön ajomahdollisuus? Periaate tässä on se, että oikean puolimmainen kaista se ajaa ensin. Ja vasemman puoleista kaistaa ajava pysäyttää tähän ja väistää kiltisti. Siis milloin kaksi kaistaa tien kapenemisen johdosta yhtyvät yhdeksi kaistaksi, niin oikean puolesta kaistaa ajava saa ajaa ensin. Sitten meillä on tämä tapaus, milloin täällä oikean puoleisen kaistan edessä on pysäköity auto. Nyt tilanne muuttuu päinvastaiseksi. Vasen kaista jatkuu ja oikean puoleista kaistaa ajava pysäyttää tähän, koska hän pysäyttää esteeseen. Se voi olla lumikasa, puomi, pukki, mikä hyvänsä. Tästä tulee seuraava Valkeakosken erikoinen. Se, joka nyt teistä ensimmäiseksi huomaa, mikä virhe tähän tilanteeseen liittyy, niin saa tämän ensiapupussin. Niin, pitäisi ajaa tuota oikeanpuolimaista kaistaa aika vasemmanpuolimaista. No miksi täällä ajetaan sitten keskellä yleensä? No, ilmeisesti siksi, kun täällä on niin paljon pysäköityä autoja, että pääsee niin kuin helpommin ajan. Että ei tarvitse odotella, kun ne muut menee sitten ohi. Ne oli täällä kyllä semmosia ritariäissän autoja, kun niitä ei yhtään osunut kameraan. Tässä on pussi, jonka mä lupasin. Perustelu oli ihan oikein. Ja hämäläinen härkätaistelu sen kuin jatkuu. Viimeinen punainen folkkari menikin sitten ihan oikein ja se saatiin sillä tavalla aikaiseksi, että pysäytettiin yksi isäntä ja sanottiin, että voisitko ajaa tuon seuraavan kaarteen. Hän katsoi meitä närkästyneenä ja sanoi, että olisin mä muutenkin sen osannut ajaa. Joo, ennen vanhaan sanottiin, että ajetaan kurvit suoriksi, tuolla lailla niin kuin tuossa noin oikeastaan. Se menee ihan hyvin silloin, kun ei ole niitä vastaantulijoita. Joo, mä olin tässä viime viikolla asiantuntijana kihlakunnan oikeudessa vastaamassa ja kertomassa. Niin sieltä kävi näistä tutkimuksista ilmi, että tällä kuolleella oli ollut 0,1 sekuntia aikaa tehdä jotain. Ja täytyy olla mahtavat Roosbergin refleksit, jos siinä, eikä siinä ehdi, vaikka olisi Roosbergin refleksitkään tehdä jotain.
sitten vielä pitäisi miettiä, mikä on oikein. Ei onnistu. Pitää ajaa oikealla. Nimittäin sitten, kun alkaa tapahtumaan jotain, sitä tapahtuu niin äkkiä, että ei ehdi tehdä sitten yhtään mitään. Ja jatketaan tätä tiukkaa linjaa. Me menimme stop-merkin luo ja katselimme, miten Valkeakoskella sen merkin sanoma ymmärretään. Ja siellä oli semmoinen työjako, kun auton olisi pitänyt seistä, niin seiso kuski järki. Ja kun sitten järki ei ollut pelissä mukana, niin sitten ei autokaan seissyt. Merkki koskee myös kaksipyöräisiä. Niin, se on henkilökohtainen se merkki. Joka ikisen pitää pysähtyä tuossa. No millä tavalla, Enska, tämä stoppi eroaa nyt kärkikolmiosta, joka myöskin varoittaa pahasta risteilystä? Niin, tämän stop-merkin kohdalla pitää pysähtyä aina joka kerta. Ja kärkikolmion kohdalla pitää pysähtyä, jos on huono näkyväisyys tai joku tulossa. Jos ei ketään tule, saa mennä pysähtymättä, mutta tässä aina. Se tieto, että on aina pysähdyttävä, ei vielä riitä. Sitten pitää osata pysähtyä oikeaan paikkaan, tietää, minne autonsa pysähtää. Ja niitä erilaisia versioita me näimme. Tukun tässä tämmöinen, jossa pysäytettiin pitkälle suojatien jälkeen. Katsotaan nyt kaikki eri mahdollisuudet ja mietitään sitten, mikä on oikein. Tässä pysähdytään suojatien eteen. Siitä on vähän rajoitettu näkyvyys risteävälle tielle, on erilaista pensasta ja jalankulkijaa edessä. Otetaanpa uusiksi, ajetaan vähän pidemmälle, jotta nähtäisi paremmin, pysähdytään suojatien päälle. Siitä näkee jo kauemmas risteävälle tielle. Ja sitten vielä kolmas tapa, joka täällä on kovasti suosittu, pysäytetään auto vasta suojatien jälkeen risteävän tien reunaan. Entäs sitten tämä? Kaksi autoa tulossa merkille peräkkäin, molemmat pysähtyvät ja kun kumpikin on ollut jo kerran pysähtyneenä, ne ajavat peräkanaa risteykseen. Menikös, Enska, nyt oikein? No ei mennyt oikein, koska tuo on henkilökohtainen. Joka ainoan pitää pysäyttää. Ajatelkaa, jos siinä olisi 22 metriä tuommoista automakkaraa siinä ja se 22 metrin takana pysähtyisi ja sitten ajaisi pysähtymättä, niin se merkin määräys ei olisi täyttynyt. No entäs toi pysäyttämispaikka, onko se nyt sitten ennen suojatietä, suojatiellä vai suojatien jälkeen? Joka tapauksessa pitää pysähtyä ennen sinne risteykseen ajoa. Ja paikkaan, mistä se merkin määräys tulee täytettyä, eli paikkaan, mistä näkyy. No vaikeimpiin paikkoihin on laitettu sellainen valkoinen pysäytysviiva, että tohon ainakin. Mutta missään tapauksessa ei saa pysäyttää suojatien päälle. Se on nyt ihan väärin se. Tässä kaistojen, viivojen, ajosuuntien ja väistämisten viidakossa turpoaa kyllä harvempi hiuksenikin pää. Lienee aiheellista hellittää hetkeksi, vaikka ehdoton se on kyllä tyttöjenkin sanoma tänään. Seuraavassa laulussa aikovat sanoa, että ei vaadi paljon, vain kaiken.